taas. Viholliseni Crap Gun. Jaksa ymmärtää, mikä takia tää on näin vaikee. Painanko mä väärää nappulaa vai mitä? Tästä ei oikein kyllä nyt tuu mitään. No niin. Mut mä oon päässyt tästä kohtaa ohi. Mä pääsin tän ekan ohion jo kertaalleen läpi. Mulla meni siinä 50 minuuttia. Mut sitten mä en löytänyt kuin 2 salaisuutta ja mua alkoi ärsyttää. Mä katsoin YouTubesta läpipeluvideon. Ja mä ajattelin, että mä pelaan tän uudelleen läpi ja yritän etsiä kaikki mitä pitää. Mutta en mä tiedä, olisi ihan hyvä idea, koska näköjään on nää pelin alkeetkin vielä hakusessa. Mä en ymmärrä. Alkuperäisessä ei ollut tämmöstä. Oho, nyt se meni sinne. Wow, menepäs. Ei ollut tollasta alkuperäisessä. Ei sillä, että se olisi ollut mulle yhtään sen helpompi kuin tääkään, mutta... No, kokeillaan. Pitääkö mun puhua tolle? En tiedä, mä en jaksa sanoa sille mitään. Se jätti mut tonne alas, eikä tuonut edes tarpeeksi köyttä mukana. No, tähän alkaa melkein sujua, no niin. Ehkä tää tästä vielä, tästä. No niin. Sinne vaan. No, paina nappula. Olis kannattanut tuoda tarpeeksi köyttä. Ja miksi tuolla ei oo takkia? Miksi on shortsit? Joo. No kun perussahan voi olla myös lämmin. No niin. Sitten mennään. Ja sitten tässä oli jännä juttu, kun katsoin sen läpipelujutun. Että mä en yhtään muista, oliko tää myös siinä alkuperäisessä, mutta tässä nyt ainakin on tämmönen. Et on toisaalta kyllä aika hankalaan paikkaan pistetty tää off-nappula näille myrkkynuolille, mut olipahan siellä kuitenkin. Noniin, juokse nyt. Ja sitten eka kertaa kun pelasin, mä olin ihan varma, että täällä on jossain salaisuus. Pyörin täällä ympäri ja mä en vaan löytänyt sitä. Ja sit musta tuntui niin tyhmältä. Miksi se tekee noin? Tyhmältä, koska mä olin tässä ja mä etsin sitä. Mä olin niin lähellä, mutta mä en vaan jotenkin nähnyt sitä. Menen nyt sinne. Täällähän se oli. Mä muistan, että siellä alkuperäisessä oli suunnilleen tässä kohtaa salaisuus, ja mä ajattelin, että täälläkin on pakko olla. Täälläkin on pakko olla. Siellähän se voi nyt. Jake. Se minähän en kiroile. Aha. Minähän en kiroile, että tule kuulemaan. no, aikaista vielä sanoa. Yritän välttää. No, yritän välttää. En ymmärrä. Mä syytän tän pleikkarin näitä näppylöitä, kun itsehän siis pelasin alkuperäistä tietokoneella. Ja ylipäänsä ensimmäisen konsolin sain tässä vuosi sitten, kun ostin käytettynä pleikkari. Voi saa. No, tunturi. Tässä menee varmaan kauemmin kuin se 50 minuuttia. Niin, tämän Pleikka 2 vuosi sitten ostin SingStar-paketin mukana. Ja se onkin ainoa peli, mitä mun oikeastaan pelannut. Tällä typerät näppäimet nyt. Se on jotenkin hankalaa. Tää on kyllä polvet varmaan ihan rovilla. Ei saa. Täältä nyt voi
Hyvänen aika. Tää on kyllä... Nyt alkaa näyttää vähän surkealta tää mun peli. Hetkinen, tai miten niin alkaa näyttää. Ei, miksi se nyt meni sinne? Taas! Oi polviparat. Taas. Olis kannattanut pukea pitkät housut. Nyt kokeilen ottaa. Nyt. Kyllä se alkaa liukua. Missä kohtaa pitää hyppää? No, siinä kohtaa. No niin. Varmaan joku nappula, mitä ei pitäisi painaa, että se ei tekisi tolleen hassusti nyt. Mut mä nyt... Oi kamala. Henkikin alkaa tällä loppua. Eikä tällä tullut oikeastaan edes vihollisia vielä vastaan ja tällä henget vähissä. No, siinä tuli viholliset. Muistaakseni täältä ehkä löytyy. Löytyisikö täältä lääkelaukku? Joo. Alkaa tää henki jostain syystä olla pikkasen jotenkin vähissä. En tiedä minkä takia. Niin hienosti on pelannut. Mistäs tää tuli? Mistä tää pitää? Minne tää pitää mennä? Vai niin tää tulee vähän lisää. Törkkäläisistä. Mitenhän meidän käy? Tuolla on taas tollanen, mihin pitää sitten. Oho! No, ehkä tästä. Mitä se teki? Ei! Minkä takia se teki noin? Ei siinä voi kävellä. Ei siinä voi kävellä. Hei, mut mun henget on taas täysillä. Ei haittaa yhtään kyllä. Ei haittaa yhtään. Mut menekö siitä jotain miinuspisteitä? Varmaan jotain aikasakkoa. No, kokeillaan uudelleen. Hyppää sinne, noin. Niinpä sitten, apua. Niin, alaspäin, alaspäin. Ei, tästä mä tykkään. Kamera liikkuu liian vikkeänä, sit mä en oikein tiedä. Ei! Niin, syytä vaan kameraa. No, siis... Mä en tykkää pelata tämmösiä, koska... Jotenkin ei oikeassa elämässäkään saa toista yritystä, jos menee delaamaan kesken kaikki. Nyt levii semmonen olo, että tää on joku haamu nyt, mikä täällä pelaa. Apua, ota kiinni. Mä en tiedä, miten ihmiset, jotka enemmän pelaa, niin pystyykö ne pelaamaan tämmösen pelin läpi ilman, että se niiden pelihahmo pelaa kertaakaan. No taas teki. Sitähän on. Sitten pääsen pois. Tuolla. Onko tässä tarkoituskin, että tää pelihahmo kuolee useamman kerran? Hui! Ei, mä kiroilin. Ei. Miksi tätä saapuu seinille? Säikähdin ihan oikeesti. Sinä omasta lepakosta. Hän kertoo edes pelottavia. Siis niinku oikeassa elämässäkään ne on lähinnä söpöjä. Mitä luulet, monta kertaa vielä kuolen ennen kuin mä pääsen edes ensimmäisen tankkaan läpi? Ja montako kertaa säikähnyt. Täällä on niitä susia nyt tossa. Mutta missä ne on? Siellähän ne... Ammu nyt. Tää on jotenkin hankala. Mä en osaa painaa montaa nappulaa samaan aikaan. Mä osaan hyppää tai tähtää tai ampua. Sitten pitäis painaa 3 nappulaa samaan aikaan, niin mä en vaan pysty. Mun sormet ei oo tehty tähän.
Onko nää muuta? Ei tarvitse siinä olla muuta. Sormeni eivät nyt tarpeeksi näppärät. No, ei sinne pääsee. Sinne pääsee. Siis niinku oikeesti, siis minäkin pystyisin tästä tälleen niinku sormenpäillä hyppäämään sitten tuollaisen 3 metriä eteenpäin. Se on ihan... No älä nyt takaisin mene, hui! Mutta niin, realismistaanhan tämä peli on tunnettu. Itse asiassa niinhän se taisi ollakin. Tämä oli silloin aikanaan todella realistisen tuntuinen peli. Ai niin, täällä on se nalle, mutta minäpäs kokeilen. Käydään härnäämässä nallea. Hyppää köyttä kohti. En hyppää, minä kävin härnäämässä nallea. Älä sinne. Mä ajattelin, että pystyisit saamaan sen nallen täältä. Vai eikö se tuu? Siellä se on. Se ei tule siinä alle. Mä en halua mennä sinne alas. Älä nyt sinne katsotaan. Miksi sä oot turinpäin? Sinne. Ei tää pysty sitä ampuun täältä, voi ei. Kuule nyt nalle. Ei, missä sä väärinpäin? Ei! X-turistoneri. Ei! Ei, kiroin taas. Oi kamaa. Hyppää nyt, Urpo. Mä en tykkää tästä nyt. Mä oon kuullut kuinka monta kertaa. Sen mä oon sanonut V-sanan jo 2, tai no 2,5 kertaa, mutta sen yhden ehdin pysäyttää. Ja pelaaminen on niin hauskaa ja rentouttavaa. Se vaan putoo sillalta. Sitten seuraava onkin taas kiva juttu. Sitten pitäisi jotenkin saada tuolta toi lääkelakku sitten niin. Lääkelakku sieltä jotenkin. Siellä on kaukana. Millä se nyt? Wow! Ja sit olisi kiva päästä täältä alas jotenkin sillä, ettei sitä henkeä mene ihan hirveästi, koska sitä ei nyt niin kauheasti tässä mulla enää oo. Tää on aika korkealla kyllä tää. Se varmaan olisi tarkoitus ehkä hyppää vähän ylöspäin sitten. Ei sattuisi niin pahasti taas. Ehkä tuolla, en tiedä. No en tiedä. Pakko kai se on tuolla. Ai voi. Meni nyt sinne. En lupaa, etteikö tää nyt enää kuolisi, mutta mä yritän kyllä ihan siis oikeesti välttää nyt sitä pahaa sanaa. Mitäs täältä löytyy? Mitä ne on? Suklaapatkoita, en tiedä. Oliks täällä jotain örkönmönkijöitä? Oliko? Ei tämmönen. No. Hyppää. Ei sinne. Taas polvet meni. Oikeesti mun tekee pahaa. Itänä telon polven joka paikkaan. Se ei oo kivaa. Niin sit tää oli tää. Mulla ei oo tarpeeksi henkeä tänne. Ei tää nyt auta. No miksi se vaan vois mennä tosta niinku sivulta vähän sillai? Se on ryömiä vaikka siinä. Ei toi nyt...
Menee. Jää siihen tulee makaan. Niin. Kun ei nuo sivut nyt oo sen kaarevammat ja kaltevammat kuin Vino-showssakaan, ihan hyvin se voisi mennä. No, mitä se sanoo? Pitää mennä Laran päiväkirjaan. Mistä se tulee? Laran päiväkirja. Aha. No kaikki ovet saa auki jotenkin. Ei, susia, voi susi. Susi. Sus. Missä täällä on semmonen, mihin voi kiivettua? Sitten se alkaa ärsyttävä tikitys, joten mä oletan, että siinä on joku aikajuttu, mikä pitää nyt sitten päästä kivasti oikein äkkiä sieltä sitten. Sillä ei ole sit yhtään helpompaa tapaa pistetty siihen. Ja sitten annakaa sus. Missä se on? Ei! Mä sanoin taas ei! Ei oikeesti. Mun pitää... Siis mä en oikeesti koskaan kiroile yleensä. Tai jos kiroilen, niin se on... Mene nyt sinne oikeeseen suuntaan. Niin, siis kiroilen ihan muilla sanoilla. Mene nyt. Nee. Oli aukeaa. Mutta eipä mennäkään sinne vielä. Koska mä kovasti ihmettelin, kun tämän pääsin silloin läpi 50 minuutissa. Enkä ollut löytänyt kaikkia, enkä ollut löytänyt yhtäkään muinaisjäänettä, niin sitten huijasin ja katsoin sen YouTube-videon ja sielläpä väärän suuntaan taas. No, sinne nyt, hus. Sieltä löysin läpipelu-ohjeesta, että mihin se on piilotettu se muinaisjääne. Sellaiseen paikkaan, että saadaan taas ihmetellä, että miten ne... No? Muinaiset inkat vai ketkä täällä perussa nyt sitten asuivatkaan niin oikein ovat sen onnistuneet sellaiseen paikkaan jättämäänkään. Ei, miksei se hypännyt siitä pois? Sen pitäisi päästä tonne jotenkin, mutta se ei halua mennä. Mä en ymmärrä. Se on taas... Saattaako sen ehtiä mennä tohon päätyyn ja sitten sinne vai mitä ihmettä minä en nyt keksi. Minun sormeni eivät ole... Ei se hypännyt sinne. Mitä? Se pitäisi päästä tuonne. Ei se sinne ota kyllä, miksi et ota? Minua nyt ei huvittaisi kun... Pitäisikö tuoda ottaa kiinni? Ei huittaisi jäädä tähän jumittamaan, mutta minä haluan sen muinaisesineen tuolta nyt. Painanko mä ehkä väärää nappulaa tai jotain? Ei nyt. No. No hyppää sinne nyt! Ei se ottanut tuoltakaan kiinni. Tämä saattaa kestää hetken, sillä minä en nyt vain jaksa ymmärtää. Koska miksei se nyt voi noin? Ui. Niin sitten. Ja tää nyt tonne asti on tarkoitus mennä. Ai siinä oli tämmönen välissä. Oi kamaa. Niin tästä. Siis
Luulisin, että kaikista loogisinta olisi kävellä tosta, niin mutta ei, kun tästä sormen päältä hypätään tommoseen tankoon ja sitten tästä sormen päälläkin sitten, oho, me olet väärään suuntaan heitetty. Sormen päältä ja sitten siitä ja taas näin se pääsi. No. Täältä se löytyi. Tänne joku unohtanut. Kerääminen. Mikä tää nyt on? Juomasarvi. Sitten olisi kiva tehdä, mistä mä pääsen sit sillai fiksusti alas. Sillä ettei nyt ihan hirveesti sattuisi. Siskö se tosta? Onks tää liian... Au. No. Siitä näin. Katso sitten sen huopsista. Mitä? Vain 28 minuuttia. No niin. Tämähän menee huomattavasti paremmin.